Nikoilista. Kärkeen, Werneri ylittää kakkospaikkaan, sitten taitaa Stella Karjalainen tulla siellä kolmospaikalla. Jotain ongelmia Arttu Timperillä on siellä, Jouko Hännillä taitaa laittaa pyyhettä kehä ja kääntyä tuosta kakkospisteltä. Ei käännykään, mutta päättää lähtee sinne muiden perään, mutta jotain vaikeuksia siellä on hiukan kaluston suhteen, joka levottomalta näyttää. Taitaa kärki ajaa kierroksella kiinni, kärjessä painelee edelleen siis Viljami Rajala, kakkospaikalla tulee 24 numerolla. Werneri Ylinen kolmospaikalla sitten numerolla 8 Viljami Vesinin perässä tulee numerolla 17 Vesa Suominen, näin ollaan jo viimeisellä ratakierroksella. 10 numerolla siellä Arttu Timperi kiertelee hissukseen muiden perässä, lähtee sitten hetken päästä viimeiselle ratakierrokselle. Elikkäs nyt täältä kärki tulee jo keskihampaalla, kärkikaksikko, sijoitukset muuttamattomina, edelleen tullaan siis Rajalan Viljamin johdolla. Eli siitä alkuerakoituna suoraan finaalia. 24 numerolla Werneri Ylinen. Välieriin meni Honkala, Timperi ja Lehtinen. Kyllä se on siis Ylinen tai Timperi. Meni vähän jo luokan kuskit sekaisin. Nyt Timperi putosi itse asiassa kyllä vitospaikalle. Kärjessä painelee joka tapauksessa Viljami Rajala. Se on selvää, kun tullaan ensimmäistä. Nyt siellä kaataa aika hurjasti, taisi olla 110 numero Max Lehtinen. Se väärin nähnyt sinne kupla, eli meni nurin. Hän on sitten nuorten luokan kutonen, pari kierrosta matkaa maaliin. Johdolla kakkospaikalla tulee 24 numerolla Werneri Ylinen, kolmantena Timperi, nelospaikalla 52 numerolla Honkala, Honkalan perässä 106 numerolla Emeli Oras. Ollaan noin puolivälissä nuorten luokana finaalia puolitoista kierrosta matkaa maaliin. Keltaisten liput liahuu siellä nelospisteessä, lyhyt pätkä siinä, se on melkein heti nelospisteen jälkeen toi kaatunut auto. Täältä tullaan Rajalan johdolla, hän on saanut revittiä hyvin kaulaa siinä kakkosena tulevaan Werneri Yliseen, lähdetään viimeiselle ratakierrokselle. Kolmas paikkaa nousee siihen, haastaa 52 numerolla Honkala. Pääseekö ohi Timperistä, lähtee ulkoon. Nyt mennään ihan rinnan, katsotaan mitä me tänne päähän. Kyllä Timperi pitää paikkansa, siellä on sisäpuolella niin sanotusti. Pysyy vieläkin linja kiinni, ei pääse Honkala siinä vielä ainakaan ohitusyritykseen. Ja sitten tulee keltaiset liput siellä nelospisteillä. Täältä tulee kärki jo sitten hevosen kenkään. Ruutulippu vilkkuu, eli kevät IM nuorten luokan voittoon ajaa tänä vuonna numerolla 34. Rajala Norman, Rajala